symbolien selitykset piirustukseen. Sitten kun meillä on tämä sähköasennusten sijoituspiirustus tehtynä, niin se on ihan hyvä tämän pistekuvan yhteydessä toimittaa sitten piirrosmerkkiselitykset. Ja tässä on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa, miten semmoinen luettelo voidaan luoda. Katsotaan ensin perusmenetelmä, eli mennään tänne layout-valikkoon, otetaan täältä luettelot ja sitten tästä sähköpisteluettelo. Tämä pyytää valitsemaan ne, mitä luetteloon halutaan, eli vaikka tuossa vasenta, sitten oikeeta. Tulee tämän näköinen luettelo. Tästä tulee mukana keskukset ja tämä antaa tästä lähteä myös poistattamaan näitä merkkejä heti suoraan. Voidaan osoittaa niitä. Lopulta voidaan painaa Enteriä, kun on valmis. Tämä luettelo halutaan näkymiin tänne tulostusnäkymään, niin siinä on kaksi vaihtoehtoa. Tähän voisi tehdä uuden näyttöikkunan ja tuoda ne sitä kautta näkyviin, mutta aika usein mä teen niin, että mä valitsen tässä vasenta, vasenta, oikeeta ja skaalaa. Otetaan pistesnäpillä tuosta tekstistä kiinni ja koko kerroin 0.02 tuonne noin. Enteriä, zoomataan tänne lähemmäs, vasenta, vasenta, Ctrl C ja sitten otetaan tuosta tekstin kohdistuspisteestä kiinni. Nythän tämä voi tuosta vasenta, vasenta ja delete poistaa. Näin, että tehtiin siitä niin kuin 50. osa. Mennään layout ykköseen, zoomataan tuosta kaikki. Ctrl V ja liitetään se tähän sopivaan kohtaan, vaikka tuossa vasenta ja oikeeta. Tällä tavalla saadaan luettelo tehtyä. No sitten mennään takaisin suunnittelutilaan ja jos meillä on tietomallisuunnitelma, niin silloin meillä täällä Electrical välilehdessä löytyy tuotemallit kohta ja tästä projektin päällä voi painaa hiiren oikeeta ja täältä tehdään tämmöinen kuin luettelo projektin tuotemalleista kuvaan. Ja voi valita, että onko ne vain tässä kuvassa vai kaikkia. Vähintään tuo symboli ja nimi kannattaa laittaa, mutta voi tehdä muitakin valintoja. OK. Ja se tekee tämmöisen listan. Ja tämähän toimii, painan vasemmalla se tuohon, niin toimii sitten ihan samalla tavalla kuin toi toinenkin lista tästä eteenpäin. Eli tällaiset kaksi vaihtoehtoa on tehdä tämmöinen kuvausluettelo. Ja näitä voi tosiaan ihan tuplaklikkaamalla muokkaa näitä tekstejä ihan minkälaiseksi vaan, että jos ei se suoraan tullut oikeanlaisena.